Tapani Karvinen, sulla ei ole kokemusta politiikasta, mutta kuulut Mensaan. Pärjääkö ällillä tuolla maailmalla? No älli on yksi tärkeimpiä ominaisuuksia, eli Euroopan unionin parlamentissa, kun ruvetaan tekemään päätöksiä, ympäristö on siinä poikkeavaa, että ei ole kilpailuasetelmassa, jolloin pitää pystyä keskustelemaan ja tuomaan pointti esille, ja yleensä lähtee siitä, että osataan pukea asia sanoiksi. Millä ei olla kilpailuasetelmassa? Yhteistyössä yritetään ajata niitä parempaa tai Eurooppaa parentavia ratkaisuja eteenpäin. Eikö se nyt ole? Siellä näkemykset kilpailee keskenään. Näkemykset kilpailee keskenään, mutta ihmisten ei tarvitse kilpailla keskenään. Kaikki kuitenkin haluavat sitä yhtä ja parempaa Eurooppaa. Miksi et sä ole hakeutunut politiikkaan johonkin niin kuin kunnallispolitiikkaan tyyppisesti? No, mä olen pyrkinyt kontribuoimaan aikani piraattipuolueelle, koska piraattipuolueella on kokonaan uudenlainen ideologia. Uudenlainen näkemys, miten tätä maailmaa pitäisi parantaa. Sanoisi, jos lähtisitte parantamaan nyt sitä EU:ta, niin mistä siellä aloittaisitte? No lähdetään demokratian parantamisesta. Mm-hmm. Me vaihdettaisiin ensinnäkin nykyinen hallinnon ylinjärjestelmä, eli presidentit valittaisiin kansanvaalilla, presidentti ja varapresidentti, ja annettaisiin heille sitten presidentille oikeus valita komissaarit, ja sitten myöskin, että hän johtaisi Euroopan neuvostossa puhetta. No miten tämä nyt sitten lähtisi, jos ollaan kuitenkin käytännön tasolla, niin parlamentista, miten sä pystyisit tämmöistä asiaa ajamaan? Vain ja ainoastaan yhteistyöllä. Pitää verkostoitua parlamentin sisällä niihin muihin ihmisiin, jotka haluavat samanlaista ratkaisua. Tarkoitatko sä, että pitäisi saada liittovaltio? Tämä kuulostaa siltä. Liittovaltio on itse asiassa niin hiukan huono ratkaisu, että todennäköisesti yhteistyötä pitää syventää. Ja liittovaltio on ensimmäinen askel, eli rajojen yhtenäistäminen. Tällä hetkellä meillä on kolme erinäköistä Euroopan unionin jäsenvaltio, eli meillä on Schengen-valtio, sitten meillä on olemassa eurovaltio ja kaiken lisäksi etavaltio, jotka ylläpitää tietynnäköisiä veroparatiiseja. Joten tältä osalta totta kai rajat pitäisi saada samanlaisiksi kaikille. Se on liittovaltiokehitystä, mutta sen syvemmälle ei tässä vaiheessa pitäisi mennä. Eli Euroopan tavoite on rakentaa kansalaisyhteiskunta, ja se voi onnistua ainoastaan kansalaisten avulla ja kansalaisten tahdosta. Hei, nyt semmoisia konkreettisia siitä parlamentista. Onko sun mielestä sillä tällä hetkellä sopivasti valtaa? Kyllä sillä varmaan on sopivasti valtaa. Okei, sitten toinen nopea. Mihin europarlamenttiryhmään haluaisit kuulua? Piraattipuolueen europarlamenttiryhmään. Eli jos me saadaan 7 valtiosta 25 meppiä, ja sitä Saksasta toistaiseksi sitä nyt ei toistaiseksi ole. Onko mitään muuta? Mutta me olemme jo valmistautuneet siihen, että hyvällä turja näiden vaalien jälkeen meillä semmoinen on olemassa. Me perustettiin viime kuussa Brysselissä niin PPEU, eli Euroopan piraatit, mikä on Euroopan unionin kaikkien piraattipuolueiden kattojärjestö. Mutta yksinään siellä ei paljon tämmöinen pienryhmä saa aikaa. Itse asiassa niin olen eri mieltä. Tällä hetkellä niin meillä on piraateilla 2 meppiä, Christian Engström ja Amelia Anderstrotter. Ja viimeaikaiset saavutukset sekä verkkoneutraliteetin ylläpitäminen, että tämä teletunnistetietojen... Niin, näytätte teidän vahvaa aluetta, mutta pitää vaikuttaa koko unioni. Eihän tämmöinen yhden asian juttu riitä. No kyllä, se on yksi asia, yksi ihminen ajaa yhtä asiaa. Okei. Ja hän hakee muita ihmisiä tueksi siihen, ja sitä kautta me voidaan rakentaa parempaa Eurooppaa. Hmm. Why did you choose this pirate party? Would it be easier to get... You could get elected from another party? I would get, yes, probably I would get more votes on another party. But I do consider that the Pirate Party is the only right, correct party for the Europe. Niin, vielä tästä, mitä sieltä, kuinka yhden asian liike te olette, kuinka hyvä talousasiantuntemus teiltä löytyisi, jos pamahtaisi paikka talousvaliokuntaan? Talousasiantuntemus kehittyy ja meillä on olemassa erinomaiset verkostot Euroopassa. Mm-hmm. Eli toisin sanoen me käytetään muiden Euroopan piraattien asiantuntemusta hyödyksi siinä, missä voidaan. Millaisen kampanjan sä teet? Verkkokampanja. Mitäs maksaa? Hyvin, hyvin vähän. Lahjoituksia kaivataan. Kiitos.